maagis. Sanna Finland, riktigt traagist. Orkamme Halla-aho, Hakkarainen, blir ändå aldrig aito suomalainen. Mä joka päivä töitä teen, joka ainoa aamu se. On kauniilla muistona Karjala maa, mutta vieläkä soimessa soinnatta, kun soittoja sormessa kuulla. Lasta maailman halki vie. Ja käsi kädessä kuljemme taalautioon ja se minun. En kai paiso laivan matkaa, Vannalla rannasta hopealinjaa, mitä sitä hyvä kaupunkia vaihtamaan? Isä poltti puiseen veturin. Ai me vetsa venna olemme. Elnakajärven jää, on taakse jäänyttä elämää. On siellä nyt kosset ja sassit ja... Eihän elämä paljoa antanut, sateenkaari päättyi nakkikioskille. Saimaan saaressa pikkuinen torppa istuu portailla Nestorin. Joskus aikain alussa, kun luotiin maailmaa, niin